sitten saunaan. Tässä modernin arkkitehtuurimme suursaavutus Tapiola. Ja tässä tapiolalaisten ylpeys, Lauttasaaren vesitorni. Tapiolan uimahalli. Tapiolan suihkulähde. Tapiolan liikenneympyrä. Ja tässä onnellinen tapiolalaisperhe oman talonsa portailla. Ja sitten tapiolalaiseen saunaan! Olkaa hyvä. Kiitän. Kastan täten Suomen laivaston lippulaivan William Nurmi kakkoseksi. Saunaan, hyvät herrat! Mistä Nurmi muuraa kirjailija-instituutti Aleksin peruskiven. Ja sitten saunaan! Ja nyt Mr. William Nurmi vihkii Lauttasaaren vanhan sillan. Ja nyt saunaan! Sibeliuspuisto. Paavo Nurmen patsas. Suomalainen sisu. Jumalauta, saatana! Et pane kaulaa kotikontuja nihalla, perkele! Jämpi on niin perkele, jumalauta. Kostaa. Perkele, kyllä jäntti on niin jumalauta! Perkele. Ja sitten kelluvaan kesätynnyri saunaan. Eduskuntatalo. Kansallismuseo. Mannerheimin patsas. Nyt menemme kaikki saunaan! Presidentin linna. Lasten linna. Aikuisten linna. Väinö linna. Ja nyt yösaunaan! Sehän oli rautasta jätkät. Siinähän